Tuli muuten mieleen, kun kävi toi tyttö tossa ovella, saatana hyvän näköinen mutu näin. Ois voinut vaikka polkasta sitä. No perkele. Huomenna Olisit antanut sille tippiä. Ei näin poikamiehenä viiti. Liäkeisä. Vittu mä oon Koodari. Oi vittu, kohta kun kaveri tulee tuohon. Tuo vähän limpparia, niin vittu sitten lähtee. Ai et. Jumalaus, sieltä tulee jahpat ja vissut ja spriteit ja kokikset. Mitä? Sitten lähtee ja näette vähän rinkkiä. Niin. Ootko ottamassa johonkin? En mä vielä oo ottanut vähän kuin viskiä, mutta kohta lähtee. Joo, mä tiedän, se Jokela kun lähtee, niin kuule, se on semmonen, että koko vitun servo saa merkit. Siinä oikeesti mummokin juoksee toiselle puolelle kaupunkia siinä vaiheessa. Joo oikein, se on oikein. Saat se kovi kiinni. No en saanut, se on vittu ihan vinttipimeänä. Mä soitin sille 5 kertaa ja ei mitään. Joo, mä sitä vähän epäilinkin, kun se tuossa oli. Ei ollut oikein hyvin sapeissa. Mitä jää? Ei mitään, mitä Tippe? Eipä kummin. Oot sä Tippe vetänyt käteen? Aina. Oot sä muuten Timpe, kun mä en susta hirveästi tiedä mitään, mutta monella sormella sä runkkaat. Kahdella se vetää. Mitä? En minä teiltä kysynyt saatanan persen vammasta. Vittu sinäkin saatana syylähomo siellä pian. Vittu se pääs kiinni välillä saatana. Me syöttää niitä saatana tipuja. Me syöttää niitä saatana tipuja keholla vittu persereikä. Joku mä tiedän. Saatana ne on nälissään tuolla saatana pihalla vittu. Siellä ne vaan puunkorrella vittu istuu. Ja sinä voisit saatana läskikarjaa mennä seisomaan sinne keskelle lumihankea saatana huutaa. Vittu sultaa tänne niin lähti sultata sitä saatana massaa ympäriltäs. Noniin Timpe, monella ole sinä hiljaa saatana lihasjäkkikasa siellä vittu nyt. Jänettehän tiesi jo. Niin Timpe. Kerro monella sormella sä runkkaat. 100 Elä, tuli höpötä siitä saatana 100-kilonen lintu siellä vittu niin vähän vittu taas saatana. Vittu kunnon kalkkuna oikein saatana, vittu kuruttaa, että sä voit... Oi vittu. Nyt täytyy sanoa, että veti aika hiljaiseksi, mutta 100 kiloja lihasta. No olkoon. Hei, Timppa, monella sormella sä runkkaan? Monetta kertoi sen jo. Niin, kahdella. Kahdella? No, siis vedät sä pikkurillillä ja nimettömällä vai? Joo. Aika kova äijä. Mä yleensä sekoitan siihen peukalon vielä sekaan, niin sitten on tiukkaa tavaraa. Mitä vittua? Mistä tuo tuli? No ei minä tiedä. Homo jätkä. Vittu perälmitti. Teidän Kaikki vittu paskaa. Vittu. Facebook on Siis Facebook ja vittu Steam pitää kaikki tappaa. Varo, takana nudissi. No hyppäsit pihalle. No justiin. Hyvä Tintti, just noin, hyvä. Tintti saa jotain. Hyvä Tintti. Taistele Tintti. Taisi mennä mikki perseessä. Taistele Tintti. Tintti ei siellä ole kempoja toska missä oot, niin anna palaamaan.
Mä menen tänne. Pitäisikö mä Janette liittyä Facebookiin? Pitäisikö mä mennä sinne? Ei vittu se kuolee. Vittu kun laitetaan vierekkäin meidän molempien paskat saatana, kirjoitetaan niihin vaan tussilla, että Janette ja Jorma isolla äärellä. Siinä olisi porukka ihmeessä. Vittu mikä naama. Tää se ainakin paskalla koko. Ne vois että aina kommentti, että onpas tuokin paska jätkä. Voi helvetti. Vittu mä lähden kohta syömään ja nukkumaan. Mulla on hommat. Vittu sinä tarvitse mitään ruokaa, satana homo. Vittu jääkää työ tänne tappeleen vitun köyhät. Vittu köyhät. Saatana jätkä asuu paavilaatikossa ja akkakin elättää vittu isät, niin ei vittu mikään hätkiä. Nyt tuli pojat semmonen puhelu, että Sinna on minulta, että vittu anna se takki tänne, vittu mitä tää on. Mä en mutta hyvä. Joo, siellä on Kosken kanssa taas käyty jos. Jätkä on vittu toisella puolella Suomellakaan vittu näkelle saattaa vittu se takki tänne, vittu jolla järki riitä. Se on ihan normaalia. Niin on. Tää Janettikin soittaa aina mulle välillä, onks tyyni hyvin, mutta ei se koskaan hyvin ole. Sitten se on noomainen menee ja se on siellä. Sitten te voit pidetä yhteyttä sitten siihen, etkä soittaa vittu kaupia aukkaan. Ihme kyllä tappaa uhan. Vittu mun pallit hais. Ai, ihana tieto. Vittu nää. Etkä mene suihkuun. Ei jumalauta, mä purkitan no mun. Mut hei. Elekäs keskeyttäkö nytten, niin ootteko te harrastanut tätä runkkutaulua? Mikä se on? Siis runkkutaulu. Siis teillä on tuonne levyyn palanen, mihinkä te aina runkkaatte teidän mällit, niin siitä te pystytte seuraamaan teidän sperman koostumusta ja minkälaista satsia on tullut milläkin aikaa, niin se on runkkutaulu. Jumalauta. Se alkaa vähän haisemaan, mutta ei se mitään. Siinä tosissaan pidätte sen jääkaapissa siellä alalakerrossa, niin se pysyy ihan hyvänä. Mullahan on tullut niin monta satsia, että mä oon laittanut elmukelmun väliin, että voi ottaa sen sitten sen niinku tietyn päivämäärän sieltä esiin. Ei mulla se yksi taulu, kun se on jokaisen henkilökohtainen oma. Laittaa se elmukelmu aina siihen väliin, niin sitten pystyy kerroksittain ehtimään sen tietyn päivän mällit. Ei, se ei oo muuten runkkutaulu. Siinä on päivämäärät ihan se. Tiistaina on vähän kellertävää ja lauantain jälkeen on ruskeet ja... Nam. Mutta se on ihan ketä sorvailee ja... Mut siis ei oo kellään teistä runkkutaulua. Mulla on. Siihen käy ihan niinku... Yleensä semmonen joku MDF-levy on kovin hyvä, kun se imeytyy sitä. Mutta just joku semmonen pinnotettu lastulevy, niin on aika hyvä taas sitten joku maatattu. Joku pinnote siinä on oltava, että se ei imeydy siihen levyyn, koska muuten siitä tulee mäntilevy, se ei enää runkkutaulu siihen. Se on ihan mitenkä sä AP niinku epäilet, miten sun niinku, kun sä laukeet, millä niinku voimalla ja millä sykkeellä se sperma sieltä... Kyllä se tulee aina samalla valumalla. Joo, no ei sitten mitään, niin ihan miten se lentelee, niin sen mukaan. Mullahan toi aihio on se 240 kertaa 120, että se on semmonen ihan täys kokoinen vaneerilevy, mutta filmivaneeri on tosiaan. Miten se jääkaappiin mahtuu?
Minkä kokoista Mulla se on? on tämmönen jenkkipakasti. Mulla on jenkkipakasti. Niin, mutta minkä kokoinen? 200 millinen vai 15 vai mitä? Siis... Ei, se on ihan Täytyy tämmönen paksulta olla. 4 millinen. Ei sitä paksuutta tarvitse olla, se on kato... Tarvii, ettei mene läpi. Ei kun filmipaneri on semmoista, siitä ei pysty menemään läpi eikä siihen imeydy mikään. Se on tosi hyvä. Joo, ja liukusta. Ainakin toi. Joo. En mä oli tuolla peel. Mutta onks se Jokke, oot sä ikinä miettinyt semmoista hommaa, että kun sä poikia nuussit niinku näitä meidän jätkiä tässä näin, niin oot sä miettinyt ikinä, että... Niin. Niin. Mitä se pylly ympärillä on yleensä aina? No siis viimeksi kun mä kävin tinttiä laittaa, niin no sehän oli postiin, se oli tosi hyvä pylly ja tosi tiukka reikäkin otti, että tiesi, että siellä ei tullut käyty kertaakaan. Mutta taas toi Enska, jumalauta, sillähän oli vittu syylistä lähtien vittu niin karvainen keiläreikä, että siinä oli tekemistä, että mä sain sen oikein panokuntoon. Siinä sai tosissaan vähän niinku kahden teelusikan avulla levitellä ja sitten neulojen kanssa boksautella syynät puhkia. Ei. Saatiin me sisään menemään, että ne oli ne syylän nesteet, ne oli tosiaan niinku tosi hyvää liukastetta siitä. Jokke menee joka jälkeen kimppuun. Hei, mä yritin naulitsen sut seuraavan kerran kun mä näen. Joo, silleen tehtiin Pesuksella, mutta mulle ei mitään. Oi vitulolle. On tää aina yhtä hauskaa lauantaisin. Kyllä aina kun Jokke tulee Jokela hyvät... Jokela onks tää hyvät panojutut? Ja yleensä myös koko porukan ainoat panojutut. Mä olen Jokke toivottanut porukan tervetulleeksi niinku ihan syömään tänne servulle siksi aikaa kun mä oon täällä. Kaikki aalle, sinne tulee kommentti. Nyt mennään kaikki aalle. Kaikki kakkoseen, kaikki kakkoseen. Menkää kaikki B:lle terrorissa. Menkää aalle. Mennään aalle. No voi helvetti. Niin, aalle vaan. Me ollaan täällä. Ne tulee tuolta keskeltä alalta. Siellä on vittu väiskit ja vemmelsäädöt ja kaiken maailman homma. Siellä ne P-llä on idioita. Mä hyvästi tiedän, mutta aika pahaman pieru multa tuli äsken. No. Haisko vähän niinku, et sinä halua. Ei helvetti. Aalle nyt. Silmiä kirjoittelee. Nyt on johdella pommi tänne. Vittu. Tulkaa nyt jumalauta homot. Toi on vittu niin kakkosrajan mies, että se menee peille. Sinnehän se homo menee, saatana. Kyllä mä arvasin, että se on se kakkosreijan poika, saatana.